ัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สายสันสิพากันมาเอาดังขึ้นเนาะจ้าเบิ่งเซฮัลโหลว่ามิตาเซฮัลโหลว่าหันโยเอ้ยก็ตะนาตูติเวิร์คโตยาโคเกมานุตเต toisesta paikasta tuota ja jäät menee aika huonoksi. Sam I start go very weak. We not sure must to take some. Bung sao san si hai bung view phun ja dang yu phun la diao ha ma bung kan ja. Nom phin le lao ka si ma ao an ni ta. Diao an si pen an mita na ma kun verta. Ei velko velta vasan. Tämä laitetaan verkon päähän sama ja tuota niin, että tämä antaa löysää, kun verkko nostetaan ja sitten tällä vedetään tuota niin taas verkko jää. Okei. No niin. Puun. Dang yu tai nam kheng hon jaba ni. Kyllä se vissii uipkuu. Paaat! Pinong! Pou! Paaat! Jahan tuohon oikein kummalla tuohon viskaan. Oh no! Oh! Viskaan tuohon vielä no, kummalla. Oh no! Eko! Noi! Otetaan se edemmäks tuohon. Oh! Valo. Oi! Oi! Oi helvetti! Oi paat! No sä et sieltä vaan kuvaan. Hieno! Oi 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 oi! Se on 5 kiloa, Leo. Se on 20 kiloa aina. Ajo. Pinong. On. Ottai Leo. My god, nostako. Se voi olla alta 10 se on. Se on yli 10 kiloa. Kaho se. Se ei ole mikään ihme paikka, kun se yli. Oh no. Oh. On pullukka. Paat. Onko samaa pätkiä painava? Ai hieno video. No, ei se ollut turha reissu siulakaan nyt kuva. No, ei. Se on aika lailla pieni. Oh no. Tulee ottamaan lähempänä kävellä avaan. Joo. Tää on niitä punalihaisia, on hyvä. Joo, nosta kalava. Oi! Very good, very good! Oh, oh no! Bung! Oi! Paaat! Pinong, bung! Paat. Auki! Vai laittaa puu, tämä on pitkä. Joo, mutta tehdä siitä, että tää puu vittu. Oh no. Onko tullut tuollaisia muitakin? Onko noin vissuutin? Tää on metrinen. Tää on toista metrinen. Joo, mä pönkän tuota vaan. Se on niin piässä, siinä ei ollut kuule kuin metri. Se olisi hyvin voinut, jos se avannossa olisi äkkiä pois, niin se olisi hienot langat repii. Ja se ei ole pitkään ollut siinä. Se olisi pitempään ollut, niin se olisi lähtenyt, se olisi syönyt tuon verkon pois. Tämä onhan se miten piässä. Se niin, se ei ollut kuin metri siinä. Bừng, không nhảy không ăn. Cá nó nồi. Oh.
Tuosta ihan nosta. Mä otan vielä valokuvan tuon. Joo. Minä on noin tavallaan siis näin me hetken kilpaan. Sai kooksi kaulata. Noin silleen laukalla sinne oppaa sen. Mä annan nähti. Oi. Oi. Sulla on muovihanskat, jos me jäotaan sinne. Eikö me haluun valokuvaakaan? Okei. Mulla on. Niin silleen. Lokalansi päin saidaan kyllä. Ja huun, huun. Oi, täypää todella pinoan. Siva kakmia. Mä näin ili, ja mä näin ili. Sai dang khuen yu yu bun kan ha yu ha kin yu Finland ka tham wa man pen iyang thi asajan ja pa wa kha chau ka tai nam khang no sai dang tai nam khang la ka tit ba ngai to ni sut yot le ka